katseet kääntää, kone jaksaa vääntää. Ihme Saksan maasta, lähtee kun mummo hangesta. Matti Näsäpäivä! Juu, ei kun nää semmonen asia mulla oli, että jos jotakuta kiinnostaa tommoset Toyota Mark 2 74 tai sitä nuorempien yksilöiden kunnostus- tai huoltotoimenpiteet, niin tässä on vähän listo. Toyota Mark 2 on autoista ehkä voittamaton. Pientä laittoa se vaatii vaan, sitten paanalle rassailemaan. Kone mielellään hoonataan, lysisisustus puunataan. Juman kautta Juunas-päivä, ei ole huolen häivä. Wunderbaumi, kun tunnelmaa tuo, radio ja boosteri soundit tuo. Juman kautta Juunas-päivä. Talvikiekaista nöpennästä pois, kireemmät eskarit ollaan pois. Uhkevat helmat kitataan, romarilta renkaat roudataan. Kaljalla takakontti täytetään ja viikonloppu viihteensä räsitään. Juman kautta Juunas-päivä, ei ole huolen häivää. Wunderbaumi, kun tunnelmaa tuo, radio ja boosteri soundit luo. Juman kautta Juunas-päivä ja Teppo Solo. Katseet kääntää, kone jaksaa vääntää. Ihme Saksan maasta, lähtee kun mummo hangesta.